Mun silmiin osui vastikään tällainen kiltteyskalenteri. Ja siinä on ajatuksena, että joka päivä tuotetaan iloa muille ihmisille, eli huomioidaan ja autetaan ja kannustetaan. Tänä vuonnahan joulukuu käynnistyi tekojen tiistailla ja siinä on tämä sama idea, että huomioidaan kanssa ihmisiä. Narsistisen suhteen aikana ja tämän jälkeen niin mä muistan, että mä olin se, joka sitä apua tarvitsi. Eli lohdutusta ja ihan käytännön apuja ja neuvoja, semmoista tuskan poistajaa. Ja totta kai se tulevaisuuden näkymäkin oli haalistunut, jotenka sellaista jotenkin niin kuin näkymää siihen, että se huominen tulee. Sellaista niin kuin uskon niin kuin puutetta oli ja siihen tartti tukea. Joten olkoon tämä kiltteyskalenteri meille nyt ihan itsellemme, silloin kun me koetaan olevamme se, joka juuri nyt tukea kaipaa. Eli pyhitetään tämä hetki kiltteydelle itseämme kohtaan. Mä haluan olla itseäni kohtaan armollinen ja kohtuullinen. Lakkaan nimittelemästä itseäni idiootiksi. Sisäistän sen tiedon, että en ole vastuussa siitä, että joku toinen ihminen pahoinpiteli mua, vaan mä oon vastuussa toipumisestani. Eli siksi haen apua ja otan sitä vastaan. Suojaan omaa mielenrauhaani, enkä seuraa mua pahoinpidelleen ihmisen tekemisiä ja sanomisia somessa, enkä kysele tämän kuulumisia muilta ihmisiltä. Otan siis etäisyyttä, enkä päästä suolaa mun haavoihin. Minimoin kontaktoinnin tähän pahoinpitelijään. Hoidan siis vaan välttämättömät yhteydenotot, kunnes ihan kaikki pakollinen on selvitetty. En anna tämän pahoinpitelijäni provosoida mua reagoimaan, enkä suostu enää siihen, että hän kontrolloi mun tunteita. Autan mun aivojani ja varjelen mun untani. Sillä ymmärrän nyt, että saadakseni tunteet aisoihin ja jaksaakseni arjen kuvioissa ja voidakseni järjestää eron sekoittamat asiat kuntoon, mun on voitava nukkua. Etsin itselleni vertaistukea, sillä kun tulen nähdyksi, kuulluksi, ymmärretyksi, niin mun on mahdollista alkaa taas voimaantua. Etsin itselleni tukihenkilön, joka auttaa mua kaikenlaisissa käytännön asioissa ja on tukena silloin, kun mun omat henkiset ja fyysiset voimat on vähissä. Teen yhdessä tämän mun tukihenkilön kanssa konkreettisen to-do-listan niistä kaikista asioista, jotka mua pelottaa, jotka nyt tulee muuttumaan, niin me päästään sitten yhdessä miettimään, että kuinka näihin asioihin voi vaikuttaa ja kuinka tähän kaaokseen voi saada järjestyksen. Sanon itselleni ääneen, olen pahoinpitelyn uhri, jotta ymmärrän tilanteeni vakavuuden ja tuskani lähteen. Ymmärrän myös, että loputon uhrina oleminen torppaa mun toipumisen. Siksi ruokin itseäni mieluummin vertaistuen, terapeutin ja mun läheisten viisauksilla. Lopetan loputtomat pahoinpitelijän tekojen rationalisoinnin ja ymmärtämiset. Sen sijaan kysyn itseltäni, kuinka voin, mihin sattuu, mikä rikkoutui, kuka olen ja kuinka eheydyn. Rauhoitan elämäntilanteeni niin, etten kiirehdi uuteen suhteeseen, sillä käsitän nyt, että ellen ensin toivu ja rakenna uutta, terveempää minäkuvaa ja myöskin itsetuntoa, olen altis uuteen pahoinpitelyn värittämään suhteeseen. Suojelen siis itseäni, keskityn nyt olennaiseen, eli itseeni. Annan itselleni luvan suruun, sillä olenhan joutunut luopumaan ihmisestä, jonka uskoin olevan sielun kumppanini. Ja joudun myös luopumaan yhteisestä elämästämme, joka siis
perustui kaiken kaikkiaan illuusioon. Ja mun on täytynyt nyt luopua myös vanhasta minästä, joka salli tämän pahoinpitelyn. Suren, jotta voin alkaa rakentaa tervettä uutta minää. En koeta olla arjen sankari, enkä vähättele traumaani. Turvaan terapiaan, jotta voin käydä tragediaani läpi turvallisessa ilmapiirissä. Uskallan etsiä terapeutin kanssa vastauksia kysymykseen, mitkä on mun sokeet pisteet mun ajatusmaailmassa, tunteissani ja minäkuvassani, jotka esti mua näkemästä punaisia varoituslippuja. Ymmärrän, että kaikki suuret tunteet ja pelot on ihan normaaleja. Eli ei ole olemassa vääriä tunteita, on oikein kohdata ne kaikki. Elää ne läpi ja toipumisen myötä myös nämä suuret tunteet laantuu. Palautan arkeeni oman vuorokausirytmin ja mun omat rutiinit, jotta elämäni saa taas järjestyksen. Palautan elämääni itselleni tärkeät harrastukset, värit, musiikit, vaatteet, sillä just ne maarottaa mut takaisin elämään ja saan yhteyden itseeni. Kun oikein ahdistaa, niin lähden kävelylle tai salille tai pesen saunan tai vaivaan sämpylätaikinaa, jotta mä saan sen tuskan ulos. Siis nimenomaan akuutisti, nimenomaan hetkellisesti. En kuitenkaan vaadi itseltäni suorittamista, enkä laadi kohtuuttomia prokkiksia ja epärealistisia tavoitteita. Nyt kuuntelen itseeni, mun tarpeita, mun väsymystä ja lakkaan piiskaamasta itseäni. Niin, olen itselleni armollinen.